Supercrossin SM-sarja palaa vahvempana ja vauhdikkaampana kuin koskaan. Lauantaina 25. heinäkuuta Vantaan vauhtikeskuksessa starttaa 3 osakilpailun Supercrossin SM-sarja. Tule katsomaan, kun kansainväliset huippukuskit Pyrhönen, Kullas ja Remes saapuvat kohtaamaan kotimaiset haastajansa. Supercrossin SM-sarjan avaus lauantaina 25. heinäkuuta Vantaan vauhtikeskuksessa. Treeni kello 9 ja kilpailu 1. Liput 15€. Alle 12-vuotiaat ilmaiseksi. Supercrossin SM-sarjan avaus lauantaina 25. heinäkuuta Vantaan vauhtikeskuksessa. Mukana menossa Suzuki, Pohjola ja KTM. Tsekkaa www.smlsupercross.fi.